Sillä meikä olisi Bruce Taivaan lahja. Okei. Aika mielenkiintoinen. Joo. Kyllä on niin hauska. No joo, se en mä tiedä itse asiassa Jim Carrey. Siinä on, niin. Tässä on jotain semmoista Jim Carrey-mäistä niinku... Silläkin on nää roolit ja aika villejä. Laittaa keskijakauksen ja saunatukan ja rupee niinku toimimaan. Ja joo, ja sit... Tää. Ehkä se kertoo hänen niinku siitä, mitä koko ajan tapahtuu, jos mietit näitä Jim Carrey-ilveilyrooleja sun muita. Just sitä sekoilutouhua, niin se on kyllä ihan, osuu kyllä ihan itse asiassa todella nappi. Mä oon tällä hetkellä toi Tom Selleck näyttelijä. Sillä on aika hyvät patjat kanssa. Mennään silleen. Joni, mikä äijä ois? Yksin kotona, mikä se on sun nimi? Ja kyllä mä tiedän, mikä se näyttelijä se meinaa. Pikku blondi äijä. Sä näin? Oon nähnyt.